joo, siis mä oon tosi hyvin tuntenut tämän oman elämänsä supermalli koko kampanja ihan alusta asti, ja musta se on ollut tosi hieno idea. Ja nimenomaan se, että käytetään jotenkin ihmisten oikeita tarinoita ja olemuksia, mun mielestä tämä on ylipäätään liian vähän meidän yhteiskunnassa, ja musta se on hienoa, että sitä mainonnan kautta on tuotu semmoista tietynlaista avoimuutta, ja toivottavasti myöskin tematiikkaa, joka murtaisi niitä semmoisia täydellisyyden rooleja, mitä me yhteiskunnassa vallitsee, vaikka kukaan meistä niitä normia ei kauhean hyvin pysty kuitenkaan täyttämään. Mulle varmaan muutto 20-vuotiaana New Yorkin oli semmoinen, joka räjäytti jotenkin niin kuin muodin ja pukeutumisen semmoisen tyylin. Mä muistan, kun mä muutin sinne ja mä olin niin kuin eka viikon kussain karkkikaupassa, että mä vaan niin kuin niskat meinas mennä poikki koko ajan, kun vaan ympärillä oli niin mielettömästi virikkeitä, erilaisia tyylejä, eri värisiä näköisiä tyyppejä. Ja sitten niinku itselläkin se vaan niinku tarttui se semmoinen vimma, että täällähän voi niinku leikkiä tämmöistä roolileikkiä niinku joka päivä. Ja sieltä se niinku jotenkin jäi se semmoinen, että se tuo itselle myös nautintoa. Ja sillä on tietty linkki siihen omaan persoonaan. Mun mielestä aika usein, kun ajattelee ihmisen pukeutumista, niin me saatetaan olla kauhean monella muulla elämän osa-alueella kauhean vahvoja ja itsetietoisia. Yhtäkkiä pukeutuminen on semmoinen, että siinä me jotenkin niinku luovutetaan. Että apua, onko tämä nyt liikaa ja kehtaaks mä, ja annetaankin yhtäkkiä jonkun ulkopuolisen päättää, miltä me saadaan näyttää tai mikä on jotenkin sovinnaista. Mä oon ennen ollut semmoinen, että mä ostanut aina liian pieniä vaatteita ja kaikkia semmosia, niin kuin, että nyt tää on se asia, mikä kuuluu olla. Ja sit mä oon niin kuin yrittänyt itseni jotenkin tunkea siihen, ja sit mä oon vaan, että mä en vaan oo tää tämmönen laiha androgyyni lontoolaispoika, että mun on vaan pakko hyväksyä se ja lähestyä sitä asiaa sitä kautta, että mikä tuntuu musta hyvältä rehellisesti. Siellä on useampi jo tämän tyyppin erilaisia niin kuin kauluspaitoja tai kesäpaitoja. Mä luulen, että niitä kyllä jää tai tulee mun kaappiin useampi. Joo. Ja sitten tämä hattu on kyllä. Mä aion kysyä, jos mä saan teille. Joo.